No niin, katsotaanpas tässä nyt tätä Oikitellin puhelinta ja Lisse, ja tehdään pikku testi tuossa. Ensimmäinen näytän tämmöisen palikan. Eli tässä tullaan mukana tämmönen adapteri. Ja tämä kun laittaa tänne lattausporttiin. Ja siihen saa sitten, tähän pystyy laittamaan vaikka tuossa niin kamera lattauspiuha. Tällä pystyy sitten vaikka kameran laittamaan, mutta tästä tullaan sitten paraamirita lähe. Eli jos sattuu metästysreisulla ja kalastusreisulla, niin akku loppumaan vaikka kamerasta, niin tällä pystyt. Tästä saa sitten paravirrettä tästä puhelimesta, kun siinä on niin iso akku tosiaan. Ja minun käytölläni niin se on 2 päivää suunnilleen kestänyt nyt tämä. 2 päivää, että semmonen 15%, 10% kun on ollut, niin minä olen silloin laittanut lattaksen, mutta 2 päivää, voi sanoa, että minä olen tehokäyttäjä. Tehokäyttäjä, että sitten jos ottaisi pelkästään puheluita vastaan ja soittaisi ja laittaisi tekstiviestiä, niin arvioi, että se on silloin, saattaisi olla semmoinen 4-5 päivää, jopa enemmän. Mutta riippuu paljonko käyttää puhelinta. Niin. Mutta tyytyväinen on ollut siihen, niin ennen on joutunut joka päivä lattomaan noita puhelimia. Ja tuota, kamerasta joku kysyi, niin ihan ok kamera on tässä. Mutta tietenkin se, että itselle on riittävä, mutta mitä nyt kukki haluaa kameran, että onko harrastako jotta valokuva, silloinhan kannattaa tietenkin ei puhelinta käyttää, mutta se vähän riippuu, mutta minä se sillä minä jossa voi tehdä semmoisen videon, niin minä laitan kuvia ja videota, mitä tällä otettu, niin siitähän se näkyy, että minkälainen se sitten on, mutta itselle riittävä. Ja tuota, tehdään nyt tämmöinen testi, laitetaan tuosta tuonnettu tämänpäiväinen video vlogi pyörimme ja lyhyen se sinne vesiin asti ja siinäpä se uiskentelilla ja kaveri uiskentelilla on siellä lasissa ja siellä hän näyttää video pyörimän ja näinhän se selviää, että kestääkö se vettä. Vettä pitäisi kestää, niin antaahan siellä nyt lillua vähän aikaa. Kaikin puoli on ollut tyytyväinen. Oikitellin, että ei mitään valittamista ja on toiminut on niin kuin pitänyt ja tuota näin nikkästi. Siellä se tosiaan vähän on kylmyssä ja pistetään vielä toisinpäin, niin ihan koko puhelin ei tunne, niin kun pikkusen jää tuota reunnoa yli, niin pistän kumminkin pään sitten, niin on ainakin sitten koko laite ollut siellä uintireisulla. Siitähän voisi nyt ajatella vaikka, että se olisi tipahtanut avaantoon ja nyt menee vähän aikaa, kun se saadaan sieltä ongittua ylös. Näin nikkästi. Noin se otettiin ylös ja video tuntuu siellä edelleen. Video pyörii ja tuota ei mitään ongelmat. Ei mitään ongelmat. Eli tuota, siinä on pientä tuommoista vesitestiä. Testiä ja tuota, voidaan tehdä erilaisia testiä sitten muitakin tuossa, että miten se mihinkin asiaan reagoi tämä. Ja tosiaan tämä kuorha on sitten iskun kestävä, että tuota, se ei pitäisi niinku siitä, että vaikka se voi ihan myös mossata jollain kalikalla tai vasaralla, niin jossain videossa, niin katsoa vähän sitäkin puolta, että miten se kestää.
Mutta siinä on nyt vähän tuosta vesitestiä alkuun, niin jatketaan sillä eteenpäin.